Moi kaikki! Sori kun mulla ei oo pitkään aikaan tullut mitään videota. Mä olisin eilen kuvannut teille room tourin, mutta tää huone ei oo enää oikein siisti sitä varten. Mä yritin kuvaa sen ja editoida sen, mutta se ei sitten lähettynyt ja mulla on ollut muutenkin tässä nyt vähän kaikkea. Ja niin. Ja tää ei oo siis mikään lopetusvideot, en mä oo lopettamassa, mut mulla ei nyt varmaan taas tuu pitkän aikaa video, ellei mulla tullut jotain tosi hyvää videoideaa vaikka viikonlopulle tai... No ylipäätään mä uskon, että mä tulisin kuvaamaan sen room tourin teille. Mut musta tuntuu, että mä en enää ihan hirveästi editoi mun videoita. Paitsi silleen tekee niinku vähän silleen jotain alkumusiikkia, vähän silleen laitan ja... Joo. Joo. Et mä halusin vaan ilmoittaa, että ketään ei sitä ihmetytä tai mitään. Mutta joo. Mä tuun kuvaan sen room tourin varmaan vielä tällä viikolla. Uskon, että tuun ehkä vielä tänäänkin. Saattaa tulla, mutta joo. Mä halusin vaan sanoa, että sori kun ei pitkäänkään tullut mitään, että teitä ei alkaisi ihmetyttää, että missä mä oon. Tai mä uskon, että teitä ei kyllä ketään ihmetytä, että missä mä oon, mutta... Ja jos teillä tulee mieleen vaikka jotain, niin laittakaa jotain kivoja videoideoita. Mä voin laittaa tänne postauksiin vaikka jonkun linkin, mihin te voitte mennä kommentoimaan jotain, että mitä te haluaisitte multa. Mutta joo, mä katson, että mitä te multa toivoisitte.